Tää on hyvä, kun käy tälleen 5 aikaa aamusta kävelyllä, niin täällä ei ole ketään ja saa olla ihan rauhassa. Hei, nyt on kyllä hieno auringon nousu täällä rannassa. Niin täällä kelpaa kävellä. Mulla tuli kysely mun friendiltä, että mitkä noin nyrkkiraudat on, niin nää on siis tämmöset 4,5 kilon käsipainot. Nää on siis tullut, nää on selättimen. Nää on vissiin niitten jotkut oheistuotteet. Nää on ollut ihan toimivat tälle himassa. Mä oon kyllä hommaamassa tossa ensi viikolla itselleni tänne himaan kahvakuulat ja sitten tommosen tangon, joo siis semmosen strippitangon. Mä en nyt saanut tälle tangolle nimeä. Miksi mä sanoin strippitango? Mä jäin nyt jotenkin näin itteni täällä temppuilemassa semmoisen tangon kanssa. Mutta en ole sellaista hommaamassa, vaan lisää tänne kaiken näköisiä välineitä.